kahtoksema. Täällä kun käyp näitä nuorempaa porukkaa täällä oven takana, niin sitten se, ne syöpii tässä jotta jäätelöä ja tuolla aaton alla asti jotta mäkkäripapereita ja karkkipapereita. Ne käyp tuossa, tuossa seisomassa tuossa pihalla aina, niin että minun aaton alle ei tarvii mitään noita mäkkärin perkele eurojuuston papereita tunkkeita, että viekki nyt vittuna tässä jos tulee. Että. Mitä jonnet? Oottako jonneja? Ei oo. Ootta. Joo, nyt ollaan ensimmäisellä luistelulinkille menossa ja katsotaan, että miten se lähtee rullaamaan. Tuli tuossa mieleen, että kun pornokin tekee, jos tekee pornoalalle menisi, niin siinä pornoalallakin pitää olla semmonen homma, että siinä pitää uskaltaa nussia tuota ihmisten eessä, ja minähän kyllä uskallan nussia toisten ihmisten eessä, että tuota, minähän olen nussinut joskus, kun kaveri on istunut vieressä, tai joskus on nussinut, että kaveri on istunut samassa huoneessa, istunut takana siellä ja runkkas vielä. Minä sanoin, no ei, katso minua haittaa, että minä sanoin sinä, että haluat vetää händyä sinä samalla, niin siitä vaan. Ei se niin vakavata ole. Jos se naiselle sopii vielä, että sinne joku toinen kahta, niin mikä siinä? Se on ihan normaalia. Joo, 16 kilometriä tuli nyt eka lenkis ja nyt alkaa tuo hiki valumaan pikkuhiljaa. Se itse asiassa tuossa lenkin aikana se hiki edes paluu, mutta nyt se alkaa sitten kun tullaan tuota lopettaa, niin pikkuhiljaa rupeaa tuo hiki. On mulla selkä ihan märkä, mutta nyt rupeaa niin piästä ihan kunnolla ja kohta tuo hiki valuun. Lahjoitusvideo katsotaan tähän perävideo. Mutta eipä tässä muuta. Minä lähden kotiin ja näihin kuviin näihin tunnelle. Joo, tänne on nyt postia tullut, niin katsottavasti mitä, mitä tänne on tullut. Piilaria. Mä oon näitä aatokarkkeja. Tuo katsotta, tuo on kirri, katsotta se myöhemmin. Ja joo. Daemia. Suklaata. Sitten siellä on joku pussi, mitä siellä on? No Bruno, mä nyt vittuun siitä. Siellä on kaikkea tämmösiä jotta karkkia, mitä narheat sieltä on ja eri värisiä. Ja tuommoinen pussi ja mikäs tuo? Mad Rock, energikummi. Onko se energia tuota, jotta purukummi? Joku fireepalli tämmönen karkki. Tapaasko Jelly Beans? Onko nämä jotta karkkia nämä? Kyllä todennäköisesti. Sitten teillä jotta tämmönen pikkuinen jotta karkki näkkä ne nämäkin. Semmoset oli ja sitten on kirje. Saa lukea video. Tässä olisi vähän herkkyä ja vähän tuliaisia Lontoosta. Lontoosta ostettu. Toivottavasti tykkäät. Laitan vielä mukaan muutamia varhoja karkkeja. Aluksi happamia, mutta lopuksi hyviä. Jos et tykkää, niin tarjoa vaikka jollekin. Myös haluan kiittää sinua aivan mahtavista videoista, joita minä ja minun tyttöystävä katsomme YouTubesta kun koneella alun. Laitan paketin mukaan kirjekuoren, jos voit laittaa tarran postiin. Älä välitä kirjekuoren vähän isoa, pienempää versiota ei ole. Terveisin kaksi poniesi Hämeenlinnasta. Joo, kiitos. Kiitos vaan paketista ja elikkä sehän on tähän laittanut kirjekuore. Ja tässä on kaikki osoitteet ja nämä valaamina, niin tuota sinne lähtöön 4 tarraa. Jokkaisen tarra takaosassa on nimikirjoituksia, niin
Ne on kaikki samassa, siinä samassa ja tämä laitetaan posti, niin se on siinä. Siitä lähtee takaisin kirja. Mutta ei mitään, kiitos sinne Hämeenlinnaan ja näihin kuviin ja näihin tulemaan.